siis viimeinen kappale. Hetki menee ehkä virittäessä kitaraa ja käytän tämän hetken hyväkseni sanomalla, että jos joku haluaa ostaa EP-levyä, niin se on mahdollista tuosta lipun myynnin paikkeilta 7 € hintaa. Joitakin semmosia biisejä, mitä on tässä tullut, ja joitakin muitakin. Joo, 6 laulua on siinä, se on viime keväänä tullut. Ja tämä seuraava on Katoilla.